Tervehdys. Tänään otetaan käyttöön tällainen Kränzle 1152 TST painepesuri. Mallimerkinnässä TS tarkoittaa total stoppia, mikä on yhtä kuin laite pysähtyy, kun kahvasta päästetään irti. Ja tämä viimeinen T-kirjain tarkoittaa trommelia. Trommel on saksaa ja tarkoittaa kelaa. Tästä on olemassa myös malli TS, joka on ilman tätä letkukelaa. Mutta aloitetaan. Thank you.